No niin, nyt tässä on tätä Doom 3 ja me jäätiin tänne Delta Labsiin sektori 2. Nyt tänne netti tuli tänä perjantai-aamulla. Ja sitten sain tämän koodin, ja tämä koodi kerrottiinkin pelissä. Mä en tajun, koodi siis on 931. Se kerrottiin pelissä, mut sitten se tulkattiin vähän eri tavalla. Mä en tiedä, mutta nyt mä ollaan sitten täällä. Se BFG 9000 ja pateja on vain 4. Luin tosta läpivetooppaasta, että siinäkin todellakin suositellaan tuota BFG:tä panoksia, olisi 8 tai 12. Siinä Hell Knightin. Mennään teleportilla helvetti. Ja tuoltahan löytyy 4 patia lisää. 972. Sitten selvisi kasvii semmoista mardiabuddy.com sivusta olemassa ja katsoi joku vitsi. Mutta mä löysin ne koodit kumminkin kanssa niin laatikoihin, mikäli niitä tulee nyt vielä eteen. Saadaan ne auki, meillä on tämä ase, että jatketaan matkaa. Minulla ei ole hirveästi aikaa, kun tässä pitäisi alle puolen tunnin kuluttua olla taas liikenteessä. Ja sitten mä en varmaan koko viikonloppuna pysty tätä pelaamaan, kun tulee kaveri tässä viikonlopuksi, niin kuin minä aikaisemmin jo sanoin. Enkä halua hänen läsnäolossansa tehdä näitä videoita, kun ei hän ymmärrä kumminkaan. Kun ei pelaaja henkilöitä. Se muutenkin häiritsee mua, että ehkä mä uppaan nää YouTubeen kumminkin. Mä olisin vaan näyttää, että mä sain tän ja kertoa tän netin ja tullut takaisin. Get out to the teleporter pad. I'm ready here. Ottaa semmoista netframea taustalla, kun Kotori, ei Kotori, vaan toi Lotroisusta. Sormusten herra lähtenyt pelittämään. Mun vanhetunut netframe. Sitten mä varmaan skippaan ne kaksi seuraavaa kenttää, kun mä oon tehnyt ne. Decontamination process started. Mä liitän ne sitten tähän päälle ja jatkaan sitten sitä Hell. Decontamination complete. Have a nice day. Mä oon toi BFG, mä turhaan näytän niistä samaa uudelleen, kun mä oon kuvannut ne. Pelaan ne kaksi kenttää offscreenin. Sitten jatketaan siitä. Sitten kerroin, jos mä löydän lisää pateja tuohon BFG-siin matkalla. Mutta ei nyt varmaan mitään poikkeavaa tapahdu. Tää nyt tuli tämmönen vähän lyhyempi. En varmaan, että lähden pelaamaan niitä kahta kenttää. Mä teen sitten varmaan maanantaina tai jotain. Mutta ehkä mä lataan nää nyt silleen. Ehkä kuvaan Lotro. Vähän jos se nyt se lähtee pelittämään ilman selostusta. Tai ehkä selostuksen kanssa kattoo nyt jo, okei. Morjens. Systems activated. Teleportation is demands 18 minus 3, 2.